Mun pitää googlettaa. Tai ylipäätänsä, Onko että englannin kielen keksijä aivokuollut? mutta ylipäätänsä tuo, että miksi meillä on monta eri kieltä, miksi kaikilla ei ole samaa kieli. Mieti, kuinka helppoa olisi elämä, kun kaikki puhuisi samaa kieltä. Yksi mieshän koitti tehdä koko maailmasta samankielisen. Hitler. Ei onnistunut vissi. Yritykseksi jäi. Mut mieti, kun kaikki puhus jotain natsi-saksaa. Olisiko vähän? Miten se eroaa Saksasta? En mä tiedä. Kai siinä on joku slangi juttu. Ei saa sanoa juutalainen tai jotain. En mä tiedä. Vai onko sitten, kun se on Venäjä ja Saksa, niin sen takia. Ei mitään hajua. Mulla on itikan pistos mun naamassa tai tässä leuassa. Vai onko se finni mikä kutia? Ei, kyllä se on itikan pistos. Eihän finnit kutia. Mitä vittua? Ei tämä. Oh my god. No niin, sieltä Oh my god. selvisyy sitten. Tää on toinen päivä ilman lääkkeitä. Eli nyt kun mä otan mun lääkkeen mun mahaan. Huomasitko? Hali. Lähtee sun perään. Mä menen takaisin siihen. Ei! Jotenkin ouosti. Oi saatana. Sitä vituuttaa, kun mä hyppään sen nenäeestä tänne alas. Se muuten jahtaa jotakin. Ei, jaha. Se oikein tiedä enää ketään se johtaa. Mä voin rekoveilla. Tossa on muuten se, siksi se on keltaisena oikein niin, että se näkyy tuossa killeriaura. Ja sit siinä on näkyy plastomaan. Värtäppikö se on nyt se on nimeltään se. Mä en oo oikein varma. En kerennyt. Tää on niinku missä kohtaa se... Tuli pääkallo, se tietää missä mä oon. Sillä on Iron Maiden. Älä mene kaappiin. Näköjään. Voiko tuo yksi tulla nostaa sitä? Voi, mutta kun mä olen tässä vieressä. Sä plastomainisit. Näköjään. Näköjään. Niinku missä tää on? Oho, nehän on kaukana. Onko tuo niinku shäkki vai mikä se? Varmaan. Oho. Me keretään ehkä tehdä tää ennen kuin se... Ei mitään. Yökkiin vaan syketty. Ei ne ollut mie. Okei. Onko se varma, että pääsette nostaa? Kerkäsin. Tarvitaan. Joo. Tulee minun tykö. Tuu tekee trade, jos ei muuta.
Mä oon puska! Mä oon puska! No fakaa! Melkein kärkäs. Pyllyreikä mitä touhua. Nähä. Eipäs osannut arvata. Ei. Eipä kuollut omaa. Juokse! Run! Run for your life! Pyllyreikä. Tästä pitäisi saada enemmän pisteitä kuin recoverilla. No pakse löysi oma. Hui! Tämä on ihan tyhmää, kun tää ei voi nostaa. Mm. Häh? I'm bleeding out. Da-da-da-da-da-da. And I'm bleeding out. Löytääkö hätsiä ajoissa? Löysi. Yes. Nice. Yeah, that's right. Se suuttu Kenrassista. Bruh. Se ei käynyt sitä Blast Mineista.